Moro! Korona terveisin. Eli tässä on nyt 2 viikkoa menty pikkusen, sanoisiko, poikkeustilanteessa, poikkeusmeiningeillä. Eli mä oon käytännössä sitten tehnyt hommaa niin, että mä oon ollut yksin koiran kanssa himassa, lähtenyt aamulla kävellen toimistolle, se on 4 kilsaa suuntaansa, tehnyt yksin koiran kanssa duunia toimistolta, kävely himaan. Totta kai tässä on käynyt vähän semmosia repsahduksia, eli oon kävellyt myös ilman koiraa, koska koirasta tulee välillä ärsyttävä, kun se innostuu, nuorien koirien ominaisuus kai. Sitten oon kerran koiran kanssa väsähtänyt niin, että hyvättiin junaa, mentiin tuossa 2 pysäkin väliä, ja sitten oon tullut töistä junalla. Ai. Mut kumminkin mä päädyin nyt sit semmoiseen ratkaisuun tossa, kun tuli puheeksi tämä, että Uusimaa suljetaan. Ja sehän nyt ei sinänsä vaikuta mitenkään tähän mun hommaan, koska en liiku Uudenmaan ulkopuolella, mutta sitten mä rupesin miettimään, että kun Saksassa mentiin jo, muistaakseni Saksassa siihen, että rajoitetaan ulkona liikkumista niin, että saa käydä koirankin kanssa vaan kerran päivässä maksimissaan tunnin ulkona ja maksimissaan kilometrin päässä kotoa. No okei, se valvominen voi olla vähän hankalampaa, mutta silti mulla on suuntaansa 4 kilometriä kävelymatka toimistolle. Menis yli siitä ja se olisi niin kuin tunti kerrallaan, eli periaatteessa jos sääntöjä noudattaisi, niin ei käveltäisi ollenkaan matkallisesti ja ajallisestikin, niin no, siinä voisi kävellä toimistolle, käydä matkalla kaupassa ja sitten olisi tunti kulutettu, jos koiran kanssa menee. Ilman koiraa se on yllättäen nopeampi se kävely. Ei tarvitse pysähtyä niin paljon puskien ja tolppien ja muiden kohdalla. Mutta joo, mä päädyin kumminkin siihen sitten, että mä koko tämän mun pöytäkonekattauksen hain toimistolta vähän muutakin duunikamaa, mitä saattaa tarvita, tai jos ei tarvi, niin voi yrittää käytellä, tai jos ei, niin sitten ne on tuossa eteisen kaapissa tai niin kuin nojailemassa eteisen komeroon hyllykköön. Mutta joo, pöytäkone, tulostintaskanneria, molemmat näytöt, mikki, webbikamera, mitä nyt näitä onkaan, niin kaikki mukaan. Ja rakensin setin sitten loppujen lopuksi tähän, niin kuin näkyy, keittiön ruokapöydän ääreen. Ja se ei sinänsä ole ongelma, kun mä oon ollut tässä yksin himassa koiran kanssa, niin tässä kun näppiksen ottaa ja siirtää, niin tulee mukavasti tilaa lautaselle ja lasille ja pystyy syömään. Mutta no, siinä on sitten taas semmoinen ongelma, että kun tää on tosissaan tää työpiste tässä keittiössä. Jääkaappi on tossa vieressä. Se on ihan kätevä, siitä saa helposti otettua safkaa, mutta se helppous tekee sen, että kun jääkaappi on tuossa, yhtä lähellä tuossa oviaukosta ulos on vessa heti vieressä. Eli kuten huomattu on tässä joku koneen kasasin, niin mä jumitun tähän. Mun ei tarvi oikeastaan mitään muuta tehdä kuin tulla keittiöön, ottaa jääkaapista vähän aamupalaa, syödä, tehdä hommia tässä pikkusen aikaa, sitten sen jälkeen mennä koira pakottamaan ulos kävelylle. Tänään käytiin pikkusen pidemmällä kävelyllä, semmoinen tunnin verran oltiin tuo kekkaloitsemassa. Sitten himaan, sitten jääkaapista safkaa, jota tuossa takana sitten tein, söin tässä. Tietysti on pessyt kädet ja käynyt muilla asioilla tuossa vieressä vessassa. Niin kuin päästä näkyy, tänään ei ole suihkupäivä. En ajatellut, että pitää julkisesti esiintyä, mutta tässä nyt sitten ollaan. Mutta joo, tämä jumittuu tosi helposti ja sitten tekee pitkää pätkää ja istuu liian pitkiä aikoja, vaikka tämä kello tässä pikkusen aina sanoo, että milloin pitäisi nousta, milloin on melkein tunti istuttu, että pitää vähän jalotella, niin toimistolla mä tottelen sitä helpommin kuin täällä himassa. Eli täytyy oikeasti sitten eri tavalla ajoittaa näitä hommia, että kuinka pitkään tekee ja toimistolta yksi semmoinen, minkä otin kanssa, niin tuossa toi kahvihärveli. Mä en oo juonut kahvia normaalisti. Nyt mä oon tämän viimeisen 2 viikon aikana 2 kuppia ottanut. Toisaalta
mä mietin myös se, että onko pakko kahvia ottaa, mutta mä ajattelin, että mä saan silleen strukturoitua mun päivää, että mä aloitan aamulla sillä, että mä teen joko kupillisen kahvia tai sitten vedenkeitin tossa niin kupillisen teetä. Sitten kun mä oon sen imassun naamaani, niin tehnyt duunia ja teen samalla tavalla kuin normaalisti. Eli aamulla ensin sähköpostit, katon päivän ohjelman, bla bla bla. Sitten mä käänkin koiran kanssa. Sen jälkeen mä palaan tähän, teen lounaaseen saakka, teen safkaa tossa, syön tässä tai mikä parempi, syön ehkä jopa olkkarissa. Sitten sen jälkeen palaan tähän, teen duunia taas, otan ehkä vähän välipalaa tuolta. Kunnes sitten viimeistään, kun alkaa tuolla hämärtymään, niin otan ja lähden koiran kanssa ulos, tullaan sisälle. Ja mun täytyy yrittää pysyä pois keittiöstä mahdollisimman tehokkaasti, koska muuten mä jumitun tähän tekemään jotain, todennäköisesti duunia. Koska mä jotenkin yhdistän sen, että mitä niin kuin vapaa-ajan hörhöilyä tietokoneella tekee, niin mä teen läppärillä. Pöytäkone jotenkin, niin tämä ei tunnu siltä niin kuin vapaa-ajan koneelta. Se nyt on tullut siitä, että kun tällä tekee duunia. Sitten kumminkin tuossa, kun on katsellut telkkaria tai siis käytännössä Netflixiä, yrittänyt löytää jotain katteltavaa. Tällä hetkellä itse asiassa Netflixissä mä en meinaa löytää mitään uutta katteltavaa. Voi suositella, todennäköisesti on kyllä nähnyt. Viaplayssä sama. Viaplayhin tuli vähän uutta katsottavaa, mutta muuten mä oon oikeastaan nähnyt kaiken. HBOta mä en ole hirveän tarkkaan katsonut. Siellä on ihan hyvin, mutta sielläkin on paljon, mitä mä oon nähnyt. Mutta nyt, mitä on löytynyt, niin tuolta Amazon Primeista. Amazon Primeissa mä kattelin Treadstonein ja sitten tää sanon nytten Born. Ei kun se oli tämä. Hetkinen. Mikä se toinen oli? No, mutta siellä oli kumminkin tämmöisiä ihan hyviä sarjoja katteltavaksi. Nyt, mitä mä katson, ne on Hunters, joka on itse asiassa aika hyvä tämmönen niin kuin natsimetsästäjäsarja. Ei ole mikään historiallisesti tarkka juttu, mutta siis silleen, totta kai historia on tarkkaa, se on mitä on tapahtunut. Siellä ei niin kuin just jotain tiettyjä ihmisiä metsästetä, jotka on ollut oikeasti olemassa, vaan niin kuin on rakennettu se todellisuutta oma maailma. Kyllä te tiedätte. Joo, niin palataan taas sitten, että sen jälkeen sitten taas koiran kanssa iltapiipiäiselle ulos, sit sisään pesulle nukkumaan. Seuraavana aamuna sama. Eli yritän tämmöstä jonkunlaista rakennetta ja aikataulua saada päivään. Saa nähdä, miten se onnistuu sitten. Mä kanssa on ajatellut, että mä näitä videoita tekisin ihan tämmösiä. Täällä mennään, hyvä meininki. Epämääräisiä sepustuksia siitä fiiliksestä, mitä tässä nyt on himassa tehdessä, himassa ollessa. Ehkä jotain muutakin sitten väliin, mitä innostuu ja jaksaa. Mä ajattelin, että mä tuossa nytten kameroiden kanssa jonkun verran touhuilen himassa. Sitten sen, mitä nyt kävelee tuolla ulkona, niin ajattelin, että otan tehokkaana kaverina kameran mukaan. Ensi viikosta alkaen mä oon lasten kanssa taas täällä, eli sitten palataan semmoiseen arkeen, että päivät tehdään käytännössä lasten kanssa kouluhommia. Sitten kun lapset pitää taukoa kouluhommista, niin mä teen töitä. Sitten vietetään yhdessä aikaa, mielellään valosan aikaa. Onneksi nyt on vähän pidempään valosan aikaa, yhdessä jotain, vähän pimeän aikaan. Lapset nukkumaan, mä rupean tekemään duunia. Se on itse asiassa helpompi semmoinen rytmi, koska siihen mä oon tottunut. Mä oon oikeastaan tottunut siihen, että kun mä oon himassa itse yksin lasten kanssa, niin mä teen illalla sitten duunijuttuja. Ei välttämättä silloin ole tehnyt mitään isompaa. Nyt se onnistuu, kun on tässä tämä koko tehohärpätin. Mut näin. Niin. Tosi tämmöistä ajatuksen juoksua, mitään sanomatonta pölinää. Laita alle kommenttina, mihin saakka jaksoit katsoa. Eli käytännössä, jos laitat kommenttina, mihin saakka sä oot jaksanut katsoa, niin sä oot katsonut melkein kokonaan tänään. Niin. Mut ei mitään. Palataan asiaan. Johonkin asiaan nyt ainakin. Mistä se nyt sammutetaan?